Elikkä se rohkeus, miten koirat laaraa eteen tulevat asiat, niin telkkahan meni hyvin, pimeä huone meni hyvin, mutta saadakseen hyvän, sen täytyy pelata myöskin puolustuksessa. Seinässä. Näitä jäätiin niin kuin kaipaamaan. Mutta nämä tämmöiset röttelyasiat, kun karsitaan pois, niin sillähän on toiminut kyllä. Mutta tässä kaavakkeessa nyt täytyisi pelata nekin. Terävyys, se on pieni ilman jäljellä jotain hyökkää. Ei se pyrki vähän niin kuin tilanteesta pois ja ei se nyt mitään hirveätä paniikkia Rimatsua saanut siinä seinällä. Mä niin kuin yritin, niin kuin kuulit, mä verin kepillä pitkin seinään, mutta ei se noussut siihen. Puolustushalu, se on +1, se on pienen verran, se istuu ja katsoo, että kyllä kun joku tulee, kun se tarpeeksi likellä, niin sitten sanotaan hau. Sillä saa pienen. Mutta näissä on kerroin vain yksi. Nämä ei maata liian mereen. Mutta ne pussaksella nekin. Taisteluhalu, mitenkä se tykkää leukojen ja lihasten käytöstä. Siihen tarvittiin vähän starttipilottia, niin kuin sanotaan, että ei tuo keppikään käynyt, mutta sitten kun tuli pehmeämmät lelut, niin silloin homma rupesi käymään ja saatiin vielä oman lelut käyttöön. Niin. Näin ollen se on +2, se on kohtuus. Jos se on suuri, se on ihan sama vaikka rautakangin tuolta, niin tarjoat sitä, niin nappaa siihen kiinni. Hermot +1, hieman rauhaton. Kuulet juuri, ykkösen hermot. Kun sä menit meidän huoneeseen, se alkoi vinkumaan. Tälleen näin, nää on justiin näitä piipityksiä. Tasapainon ei jää. Temperamentti +2, kohtuullisen vilkas. Nämä väistöt ja liikkuminen, tekeminen. Mutta täytyy myöntää, että ehkä on pikkusen aurinkolla siinä asiassa. Kaikki osataan kohtuullisen vilkkaita tällä paikalla. Kovuus +1, hieman pehmeä. Pikkusen päästetään ohjaamme vähän eteenpäin ennen kuin kuljetaan. Sitten pikkusen kelkalla ja sitten nämä tämmöiset jätkäisten jälkeen jutut, niin mennään niin kuin alta pois. Kohtuullisen kova. Tämä on paljon parempi kuin kohtuullisen kova tai semmoinen hieman. Mieluummin ottaisin sellaisen. No se seurakoirallekin. Niin, on. Se kohtuullisen kova on semmoinen, että kun sä päättää, että nää menen tonne, niin se pyrkii kaikilla voimalla sinne. Ja sitten se uskon pitää. Mutta paitsi sitten kun sen saa päähän, ja kun päähän saa jotain, niin silloin se kyllä pysyykin siinä. Luoksepäästys on +3, hyvän tahtoinen luoksepäästö on vaan avoin, siinä ei ole mitään, se tulee morjastamaan ja iloisesti ja katselee rehellisesti silmiin. Minä tykkään susta ja sillä siisti. Ja sitten nämä laukaukset. Se on nyt kuullut 2 laukausta ja se on laukaus varmaan välittämättä tuon taivaallista, niistä katteli vaan, että pamahtaa. Ja loppupisteet 155 pistettä. Et saa uusia. No, ei ole tarvetta. No niin, sillä lailla.